Mä tietenkään ole. Jos paheet entisaikaan tuntuivat paheellisimmilta ja nautinnollisimmilta, niin vika on yksinomaan meissä. Tarkastellaanpas nyt esimerkiksi, mitä on tapahtunut niin sanottujen aistinautintojen kohdalla. Tehokas aikamme on tehostanut ja tiivistänyt nämäkin paheet. Epäolennainen on jätetty ja keskeinen säilytetty. Ei, mä sanoisin, että se asia on näin. Totta kai se. Näin tehtiin viihdettä. Televisiossa katsottiin Jyviä ja Papanoita pätkä. Jyviä ja Papanoita 70-luvulta ja siinä oli mukana Heikki Kinnunen ja Leo Lastumäki. Ja Leo Lastumäki on myös vieraana tänä aamuna. Terve, Leo. Terve. Hei, hei. Tuossa irvaltiin tuossa äskeisessä sketsissä vähän sitä, että miten tuo ajanvietto ja sanotaan, että niin kuin juhliminen, miten se on muuttunut vuosikymmenten saatosta, mutta miten Leo, sun mielestä televisioviihde on muuttunut näiden vuosikymmenten saatossa? En mä tiedä, onko se kauheasti muuten muuttunut, mutta sitä on vain tullut enemmän. Sitä on niin monen sortista ja monelta kanavalta, että ja onhan siihen tullut värit mukaan ja terävöitynyt ehkä enempiä. En minä muuta siihen osaa sanoa. Tuleeko sinulla seurattua tuota televisioviihdettä ja sketsiviihdettä nykyään? Kovin vähän, kovin vähän. Peteliuksen touhuja on vähän seuraillut ja ne on kyllä aika hyviä ja monen muunkin, mutta että en sillä tavalla varsinaisesti seuraa mitään. No se, että jos vähän kelataan tuota sinun tekemisiäsi, niin sä oot aikoinaan saanut ihan oikea ammatinkin itselle. Sä oot ollut veturimiehenä, mutta kyllä. Vuonna 52 sitten sait kiinnityksen teatteriin Poriin ja siitä lähti tämä tauti ilmeisesti päälle sitten. Niin lähti ja siellä se sitten pari vuotta olin siellä ja sen jälkeen kiertelin kouluteatterin mukana. Ja 480 näytäntöä oli 9 kuukauden aikana kouluissa pyörittiin ja lapsia vaan vaihdettiin salia. Oulussakin muun muassa oli 8 näytäntöä peräkkäin. 8 näytäntöä päivässä? Niin. 3 partin näytös katon, niin siinä kerkesi just lapset vaihtaan saliin ja taas alettiin alusta. Ilmari Unho veti sitä teatteria. Joskus sanotaan, että näyttelijälle, että menkää oikeisiin töihin, mutta jos ei tuo työntekoa, niin ei mikään. Kyllä mä sanoisin, että kyllä se oikeita työntekoja, esimerkiksi Uuno Hemmo, joka näytteli sitä Larssonia näytelmässä Regina von Emmerich, niin sillä lahoo toppaukset päälle, kun se ei ehti kuivua koskaan, kun se hikaantui siinä näytöksen aikana ja ei ne ehtinyt kuivua ne kamat koskaan. Mm. Ne sai repiä semmoisena rätteenä pois sen päältä. Mm. No, sä oot sen jälkeen kiertänyt sitten, sulla oli kiinnityksiä ympäri Suomea, voisi sanoa, että teatterissa. Kyllä. Muun muassa täällä Kemissäkin olit yhteen väliin. Oli. Mutta 73 heittäydyt sitten vapaaksi taiteilijaksi. Oliko se sitten tuo, sanotaan, että tuo televisioviihde, joka sitten vei ikään kuin mukana? Se nimenomaan, ja Reponen oli silloin oikein tuottelijaimmillaan, niin minä hänen kerran tuumasin, että kun uskaltaisi heittäytyä muutamaksi vuodeksi vallan pois tuota Helsingin kaupunginteatterista, kun siellä pitkät valkoiset lysoille haisevat käytävät rupesivat niin kuin tympäsen välillä. Ja niin sitten hän sanoi, että kyllä niitä toita tulee, että henku vaan. Ja niin mä jäin sitten, ja sitä rataa ollaan. Ja sitten oli sitä niin sanottua muuta keikkaa, kaikki markkinat ja ton tapasta, ja sitähän tehtiin tuohon lähelle 90-lukua, 80-luvulle saakka. Ihan salokenaan. Ja sittenkin vielä muutamia yrityksiä, ja, tai siis
Tehtiin Kinnunkin kanssa Eksa ja Leksa. Se taitaa olla yhteinen viimeinen vissi. Semmosta se sitten oli. Ja sitten se rupesi tämä vapaan ihmisen homma kiinnostaa. Pääsi metäälle välillä. Mm. Niin tuo metsästäminen on sulle yksi semmoinen elämähenkireikä ja tietä. Mm. Skiit, ammunta. Sulla on ex-libriksessäkin, niin sulla on haulikon kuva siinä. Miten sulla on nyt, kun oot kiertueella täällä Tuokioteatterin kanssa, nyt täällä pohjoisessa nousulla pyssy mukaan? No eipä taida olla, kato, ei sitä tarvita näissä hommissa. Ja meillä on sen verran kiireinen tämä kiertue ollut, että ei siinä ole ajanut aikaa lähteä mihinkään ammuskelemaan, mutta kyllä monta kertaa syksyllä on ainakin metästysaikana. Ase on mukana, haulikko tai riippuu mitä jahdata. Niin, Seppo Sallisen ja Antti Vartialan kanssa kierrät, he on sovittaneet Juhani Mäkelän, tämän satunnaisen matkailijan ja kaikkien alojen erikoisasiantuntijan kirjojen pohjalta, niin tämmöisen näytelmän, kun mies kun tulee tiettyyn ikään. Miten Leksa jatkaisit tämän lauseen? Mies kun tulee tiettyyn ikään. No siellähän kuuluu, että sillä ei pelaa pikään. Joo, sehän on näin. Te olette 1,5 vuotta nyt kiertäneet ympäri Suomea ja teillä on ollut satakunta esitystä. Nyt olette tämän viikon esimerkiksi täällä Merilapin alueella pyörineet. Joo. Ja salit on ollut täynnä koko ajan ja ihmiset on ollut aivan riemuissaan tästä esityksestä. Elikkä ilmeisesti kyllä medioita saa kiittää tästä hommasta, lehtiä ja radiota ja tuota tämmöistä ruutuhommaakin, että tuota on oltu kyllä esillä ja näköisellä täällä pohjoisessa. Mutta tehän se esityksen teette. No totta kai me tehdään, se on selvä ja sehän on ylettömän hauska näytelmä. Siitä ei pääse mihinkään, kun tuota, ja siinä kato, kun meitä on 5, 6 ja 70 ukot siinä, niin siinä ei pääse kukaan sanomaan, että tulivat tänne pilkkaamaan vanhoja äijiä, kun ollaan itse osittuja vanhoja äijiä ja kerrotaan vähän itsestä. No kun sä oot, Leo, 70-luvulla ja 80-luvullakin vielä ollut sanottu, että suomalaisen televisioviihteen ja sketsiviihteen yksi semmoinen perushahmo, Heikki Könnösen kanssa teitte valtavan paljon yhteistyötä, niin sulla tuli juuri tämmöinen hauskan miehen ja mukavan miehen leima. Mm. Ei tässä tämäkin, nyt kun te kierrätte tämän esityksen kanssa, niin se on edelleen samassa linjassa, eli että Lastumäki on se hauska mies edelleenkin. Kyllä, ja sattunut niin hyvät kaverit, että meitä on siellä 3 hauskaa miestä. Niin kyllä se on totta, että se on vähän perinnettä. Ei tämä sketsiviihdettä ole tämä, mutta tämä on semmoisia tuokioita ukkojen elämästä nämä. Siinä olisi sillä tavalla ihan selkeätä juonta, että alkaa jostakin jatkuu, vaan siinä on vähän semmoisia välähdyksiä ukkojen elämästä. Ja kaikki, mitä ihmisellä on. Urheilusta hautaan saakka suurin piirtein käsitellään ohi menneisiin. Säkät on enää ihan pikkupoika, 195 senttiä pitkä. Ja 73V on niinku mittarissa, mutta se on ilmeisesti, Leo, semmoinen tauti, tuo teatteritauti, sen kun kerran saa, niin siitä ei irti pääse. Näinhän se on. Minähän olen sanonut joskus, että kun se polun pää tulee, niin se olisi kiva, kun se loppuisi mahtavan petäjän juurelle kaudina syyspäivänä. Jätkät keitäs kahvia siellä nuotiolla ja minkäs herättää, että lastua se on siellä, meni huilimaan. Eikä heräiskään enää. Se olisi komeeta loppu. Ei niinkään näyttämölle kuolla saappaat jalassa. Ei siinä mitään romanttista semmoisessa, mutta mettään tonne. Siinä on jotakin huvinaa. Huimat on suunnitelmat sulle. Kyllä. Mutta se täytyy yksi semmoinen pieni anekdootti, pikku tarina kertoo vielä se, että tuolla Kaakamossa, se on semmoinen aika valtaisa niin kuin urbaani keskus tässä Kemi-Tornion välissä, niin siellä kerrottiin poikasena, mä muistan yksi kaveri kertoi, että Lastumäen Leo on käynyt meidän ulkohuussissa, niin kyllä sen jälkeen sitä kerännyttiin oikein porukalla katsomaan, niin kuin pieni etäisyyden päästä kunnioittaa, että Lastumäki on käynyt tuolla kakalla. Justiinsa. Muistatko? Joo, kyllä mä muistan. Tämä on tosi siis. Niemen Väiskillä oli siellä kato mökki ja sitten oli semmoista koiranpää mätikköä, sen minä muistan. Ja Väiskillä oli semmoinen mainio tapa kävellä, se minä lenkuroi silleen. Nehän nuljuu aina koiranpää mättäät silleen jalalla. Kyllä se oli sitä aikaa. Ja nyt ollaan täällä ja lähdetään tänä iltana painamaan Savukoskelle näyttelemään vielä kerran ja sitten kotiin. Tältä reissulta. Leo Lastumäki, valtavan paljon kiitoksia siitä, että tulit. Ei muuta kuin hyvää jatkoa. Älä nyt pian hoppua sinne männyn juurelle kyykähtämisen kanssa. Ei mitään hoppua pidetä, vaan että sitten kun se tulee, niin sattuisi semmoinen mukava hetki. Näin se on. Kiitos vaan. Joo, hyvää pointia kaikille vaan. Tervetuloa. Jaha, että siellä ollaan taas pyrkimässä tänne päin. No antakaa ne lähetelavut tänne.
niin katsotaan löytyykö täältä arkistosta. Tää huiluhommiin pitäis päästä, niin. Olis vähän miehekkäämpää olla huiluhommissa kuin Harkun kanssa. Kuulkaa, täällä ei olla niinku pilvessä, että mikä mukavalta tuntuu, niin sitä sitten tehdään. Ei. No niin, tässä näyttää toisen paperit olevan. Katsotaas, mikä tää on hyveiden ja paheiden saldo ja krediitti. Tää mahtakohan minun tiedot olla siellä oikein, on syytä epäillä. Täällä on aina kaikki oikein. Tarkoitan vain, että jos niinku tulkita vaikeuksia, niin me voin auttaa. Ammattimies nimittäin ollut alalla. No niinpä näkyy. 6 kavallusta ja lukuisia väärennyksiä. Vääryydellä on astettu summa yhteensä 2 413 000. Mutta siinä on poliisit löytänyt 200 000. Aha, kavallusten takia on vastaava summa jouduttu perimään veronmaksajilta, mikä on saattanut 16 000 perhettä konkurssiin. Mitenkäs te tätä puolustatte? No enhän minä tiennyt sitä, että muutaman numeron lisääminen sinne tai tänne, niin tommoset yhtäkään aiheuttaa. Eihän sitä saa maassakaan, kun vaan sakkoja vähän ja muutaman kuukauden linnaa. Jaha. Eihän sä niin? Niin, ja lakikirjassahan se lukee, niin, että mikä se on se todellinen rikos ja mikä ei. Niin. Ja mistä te tiesitte, että täällä päin ei tykätäisi toisen ahdinkoon saattamisesta? Jos te menette sinne kuorohommiin. Tänne päin. Mutta näppinen irti partituurista. Kyllä, huolta. Jaha, Lahran puolelle.